Hei, kaikki maailman lapset. Tämä on sammakkomies, joka puhuu teille tärkeitä asioita. Minulla on oma pieni sammakko, joka on istuttanut itsensä minun päähän. Ja minä en tiedä mitä, kun se ei paljon puhu. Onko tämä se Alforse? Terve lapset, minä olen psykiatri. Minä osaan parantaa kaikkia ihmisiä, koska ketä minun pään päällä aplodeerii? No jumalauta. Pitää käydä nyt lääkärissä. Mikä siinä on pään päällä? Onko se joku ihmeellinen otus? Eikä se ole rahtori. Missä se on ollut? Sillä on käppätkin. Äkki se on... Oi, se putsaa mun silmälläsi. Katsokaa kaikki maailman lapset. Kuinka hienosti se toimii. Jaha. Nyt on Korvatunturilta taas asioita teille. Joulupukki tänä vuonna ei tee yhtään lahjoja, koska nyt on minulla kriisi. Täällä kävi yksi tyttö ja vei kaikki lahjat Vantaa tai Helsinki tai jonnekin sinne etelään. Naapurin kuja tai mikä se oli. Ja vei kaikki joulupukin vehkeet, millä tehdään uusia lahjoja. Koska tämä piti olla sellainen halpa vuosi. Että mä tiedän, joulupukki tekee vaan puusta lahjat. Ei mitään tietokoneita, koska ne on pahat. Pahoja asioita, niin tietokoneet. Eikö olekin? Joo. Naura vähän siellä ylhäällä sinäkin. Munapulainen. Joo. Näin se on olla presidentti Suomessa, niin jopa sammakot hyppii nenälle, että minulla ei ole kyllä pian mitään chanssia pärjätä vaaleissa. Ja kuka tuo on? Mikäs? Katsokaa sen silmiä. Mä pelkään, mä tulen lähelle. Oi. Se oli kamala otus. Missä se on? Mä en tiedä minne mennä. Mä hain apua suurmieheltä. Mitä sä pelkäät? Mikä tuo on? Senkö mä sen? Kutsukaa lääkäri! Lääkäri! Missä on potilas? Minä en ole lääkäri. Missä on lääkäri? Hei! Oi. Minä olen psykiatrin professori. Kummituksia ei ole olemassa. Mitä mun pään päällä istuu? Toinen kummitus. Apua.
Lontoa! Päivää joulupukki. Sataa vettä, oi väärä käsi. No nyt lintulen. Tää ylikäin. Au, No tykkäs Mari. nyt minä kyllä pelkään tätä koko hommaa. Jaha. Joo. Mitä nyt tapahtui? Oi noi. X, hurra, X. X. Joo, X. Tuolle. Minne hemmettiin minä joudumme? Jaa, täällä on professori. Lopetakaa nyt sellaiset heti pilailut, koska kummennuksia ei ole olemassa. Ja nyt minä lähden tupakalle. Se läks tupakalle. Hölmö psykiatri. Jaa, miksi mulla on niin ihmeellinen pää?